taivaallinen Isä, me rukoilemme, että Israel haluaisi tuntea sinut, Jeshua HaMashiach, että he kääntyisivät sinun puoleesi pyytämään apua ja että he luottaisivat sinun pyhään nimeesi. Anna heidän nähdä armosi heidän yllään ja sinun antamasi pelastus. Anna heidän nähdä sinun jumalallinen viisautesi päätöksissä, joita heidän hallituksensa tekee, ja sinun antamasi suojelu heidän vihollisiansa vastaan, kun he näkevät sinun erehtymättömän huolenpitosi ja suojeluksesi, saattakoon se heidät panemaan kaiken toivonsa sinuun. Nähkööt he sinun uskollisuutesi heitä kohtaan, niin että he panevat toivonsa sinuun kaikesta sydämestään, kaikesta mielestään ja kaikesta ymmärryksestään.